Kukkuu! Tervetuloa Teatteri Hevosenkenkään. Aloitamme täällä syksyn esityskautta ja täällä harjoitellaan ensimmäistä esitystä, ensi-iltaa Tatu ja Patu etsivinä tapauspuolittaja. Mennäänpä katsomaan vähän harjoitusta. Tässä on, tähän yleisö tulee ensimmäiseksi teatterin aulaan. Täällä on lämpiö ja nyt menemme kurkistamaan, mitä harjoituksissa tapahtuu. Ja siihen tarvitaan rautaisia ammattilaisia. Niin meistä tuli. Etsivä Tatu! Ja etsivä Patu! Etsivä Tatu. Etsivä Tatu. Etsivä Tatu. Loistavaa! Meni just niin kuin suunniteltiin. No niin, kuule. Ohjaaja Elina Stirkkinen. Kerropa nyt 3 pointtia. Minkälaista on tehdä töitä täällä Hevosenkengässä? No ensinnäkin työskentely täällähän poikkeaa aika paljon muista teattereista siinä, että täällä saa tehdä tosi intensiivistä työtä niin kuin monien eri taiteen tekijöiden kanssa. On lavastaja, nukentekijä, sitten kaikki valo, ääni, kaikki on niin olennainen osa tässä, että luodaan näitä niin kuin satuilluusioita tänne lavalle. Et mua kiinnostaa tosi. Ja kaikki tehdään musiikkia, kaikki tehdään vahvassa dialogissa. Eli kaikki, ja sitten se intohimo, millä täällä tehdään tätä työtä, niin se on todella ihanaa ja etuoikeutettua. Ja sitten, että saa tehdä tällaisen jutun, joka on Tatu ja Patu etsivinä, niin ekan kerran kun mä luin tämän kirjan, mun lapset oli sen verran vanhempi, että mä en ole silloin ehtinyt lukea tätä, niin mä rakastuin tähän kieleen, mä rakastuin näihin hahmoihin ja me ollaan pyritty säilyttämään se kieli tosi pitkään niin kuin just sellaisena kuin se on siinä. Ja että me saadaan sitä ikään kuin vähän sarjakuvamaisuutta tähän, niin se on tosi nastaa. No siltä se näyttää nyt näissä harjoituksissa. No sano vielä se, että miltä susta tuntuu, niin kuin, mikä ero on siinä, että tehdään lapsille tai aikuisille? Onko sulle ero? No siinä tekemisessähän ei mun mielestä, sitä tehdään yhtä intohimoisesti ja ammattimaisesti kuin mitä tahansa teatteria. Mä itse rakastan työskennellä lasten kanssa ja lapsille siksi, että lapset ei ole vielä oppinut sitä, että ei saa näyttää tunteitaan, että pitää jotenkin kriittisesti katsella esitystä, vaan me etsitään paikkoja, missä me saadaan lapsia mukaan tai meidän pitää miettiä, että okei, tämän idean pitää tajuta 3-vuotiaasta 100-vuotiaaseen, niin kuin kuka tahansa yleisössä oli, että se tuo semmoista ihanaa semmoista haastetta siihen. Plus mikään on niin kiva, kun istua sitten itse täällä mukana katsomassa esityksiä näiden lasten kanssa. Sanois muuta, siis sehän on yksi osa sitä iloa. Kyllä. Mut hei, kiitoksia. Kiitos, me jatketaan. Jatkakaa. Siellä sitä Tatua ja Patua harjoitellaan. Tatun ja Patun esitysten jälkeen meille tulee taas ohjelmistoon Kummituskekkerit, meidän suursuosikkimme. Ja sitä esitetään Halloweenin aikaan. Minä muistan sen pelottavan sanan, jota kummitus käyttää. Hyvä, oletko valmis? Olen. 1, 2, 3. Bää! Siinäkö kaikki? Kyllä. Pelottiko? Ei yhtään. Kummallista. Minä kokeilen vielä kerran. Kokeile pois. Minä kokeilen sitä teihin. Hyvä ajatus. Oletteko valmiita? Joo. Niin. 1, 2, 3. Bää! Ja kummituskekkereiden yhteydessä on mahdollisuutta pukeutua teeman mukaisesti Halloween-henkeen, kummituskekkerhenkeen. Mielikuvitus on ihan rajaton. Käyttäkää sitä.
Eero Ojaro, Epa. Sä oot nyt tekemässä jo aika monennetta roolia tää Hevosenkengässä. Ja mulle itselleni tää Karhu, jota ei ollutkaan näytelmä, on ihan erityisen tärkeä. Mikä sulle oli siinä sellaista, mistä näkökulmasta sä lähestyit tätä karhuroolia? Se on aina se ensimmäinen asia on se, että mikä se on se ensimmäinen mielikuva, mikä tulee, kun lukee sen tekstin. Sitten mä olin silleen, että tämähän on varsin vekkuli ja hyvän tahtoinen ja jotenkin suora. Se oli niin se ensimmäinen raapasu. Ja sitten siitä mä lähden etsimään sitä, että mitä hän haluaa. Mitä se roolihenkilö haluaa ja sitten, että miten sitä niin kuin voi ilmaista. Ja sitten mua kiinnosti tavattomasti myös teknisesti tämä niin Nuken fysiikka. Että miten sen saa niin karhumaiseksi ja silleen kuperkeikkoja ja liikettä ja semmoista näyttämöllistä energiaa. Et semmoista tutkimista ja kyllä se vaan aina on, että rooli kuin rooli, niin se, että mikä se on sen motiivi ja se kiinnostaa. Ja toi on niinku ihana kuulla toi liikkuminen sulta, koska niin ohjaajana niin musta oli aina ihan riemustuttavaa, kun sulta tuli sitä liikettä, jota mä en ollenkaan osannut ohjata, vaan sä todella tarjosit sitä liikettä. Joo. No mikä susta sitten taas ylipäätänsä erottaako susta mikään lastenteatterin lapsille tekemistä ja aikuisille tekemistä? Lastenteatteri on usein kivempaa. no ei sitä voi silleen noin karkeasti sanoa, mutta siis periaatteessa ei. Se mistä mä tykkään tosi paljon lastenteatterissa, niin se logiikka on usein vähän toisenlaista, mikä on jotenkin mielikuvitusrikkaampaa. Niin siitä mä tykkään tosi paljon. Kiva, kiitos. Ja hyvää alkua nyt koko syksyllä. Joo, kuin myös kiitos. Kiitos. Akkutehdas. Kultalieri. Akkutehdas. Kultalieri kyllä osaa kaikki hatut valmistaa. Elvi joukossa tehtaineen. Liukuhinta laulaa, hattukauppa kuvoistaa. Kultalieri on ykkönen. Kesähattu, kipo, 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 kipo. No niin, sitten me ollaan täällä teatterin kahviossa ja lipunmyynnissä. Tuottajatiedottaja Pirtta Laaksonen. Kerros vähän, miten tämä viikonloppu täällä sujuu? Meillä on viikonloppuisin lauantaisin yleensä esityksiä kello 16 ja sunnuntaisin kello 15. Ja aina ennen esitystä on sitten tunnin verran kahvio auki ja sitten esityksen jälkeen on aikaa myös jäädä kahvittelemaan ja ostamaan meidän teatterin omia tuotteita ja esitykseen liittyviä tuotteita. Tämä kahviohan on aivan ihana ja tunnelmallinen tässä vanhassa talossa. Mutta mennäänpä katsomaan sitä pikkupuotia. Joo. Tervetuloa tänne meidän pikkupuotiin, joka on meillä avoinna myös kaikkien esitysten yhteydessä. Ja tästä voi ostaa meidän esityksiin liittyviä tuotteita ja meidän omia tuotteita. Meillä on nyt 50-vuotisjuhlavuotena ilmestynyt palikkapalapeli, missä on meidän näytelmiin liittyviä kuvia, kuten Kani Untuva Kerään liittyvä kuva. Sitten meillä on täällä meidän oma värityskirja ja sitten teatterijohtajan elämäkerta, mikä on myös viime keväällä 2025 ilmestynyt. Eli täällä kerrotaan myös tästä teatterin Hevosenkengän historiasta, teatterijohtajan ja teatterin perustajan omin sanoin ja myöskin Sirenin kulttuuriperheen vaiheista ja elämästä 50 vuoden ajalta ja itse asiassa ennenkin sitä. Ja tässä on koko 50-vuotinen historia aikajanalla. Sitä on aika kiva tutkia. Ja sitten jos haluaa Hevosenkengän historiasta vielä enemmänkin tietää, niin Glimpsissä, Talomuseo Glimpsissä on Espoon kaupunginmuseon kanssa yhdessä tekemämme näyttely Satua ja totta. Lisäksi teatteri Hevosenkengän esitysten yhteydessä järjestetään paljon syntymäpäiviä. Niille on ihan oma, ihana, kokonaan seinät maalattu, kuvitettu tila. Aivan fantastinen syntymäpäivätila täällä gallerian alakerrassa. Ja tässä pihapiirissä on sitten helmemme, Tuskulum, joka on omistettu kokonaan taideterapialle, kaikista pienimpien lasten teatterille. Siellä on Näin unessa vauvateatteriesitys 0-3-vuotiaille ja Kani Untuva Kerä pienimmille.
Ja sitten lisäksi paljon työpajoja ja taidetyöpajoja ja myöskin sitten juuri aikuisten taideterapiaryhmiä. Tänne pääsee aika mukavasti, tänne Hevosenkenkään. Ja lisäksi me toivomuksesta järjestämme päiväkodeille bussikuljetuksia. Ja myös tulemme luoksenne esityksillä, keikkaesityksillä. Niitä meillä on useita ohjelmistossa. Tervetuloa Satujen kotiin!